Sergio Canamassas siinä Arthur Pickin tähtäimessä. Vasemmalla puolella Canamassas ei näissä kyllä anna periksi, niin kuin näette, ja osuu jälleen. Osuu ja vetää hirvittävän ilmalennon. Auto on siellä hiekoilla kuitenkin oikein päin, ja nyt tulee ilman muuta turva-auto radalle. Toivon mukaan molemmat kuljettajat ovat kunnossa. Arthur Pick siellä nosteli jo käsiään, eli hän oletettavasti on kunnossa. Macho siitä tulee tekemään turva-auton aikana tuo varikkopysähdyksensä ensimmäisenä. Are you okay? Ja tämä on helpottava tieto. Sergio Canamassas on kunnossa. Huhhuh, minkä voltin siinä Canamassas tekee. Ja totta kai. Turvaa autoradalle. Tässä tulee tuo tilanne uudestaan. Vasemmalla puolella Sergio Canamassas ja tässä Arthur Pickin kyydissä ollaan. Ja siitä lähtee Canamassas. On kuitenkin kunnossa. Ja näin siellä Arthur Pick antaa oman palautteensa tästä tilanteesta. Tässä vähän pidemmältä sitten tuo tilanne pikajaa. Canamassasin kiinni ja siitä. Nopea on kyllä Arthur Pick nostamaan kädet ratista.